Come on! Päädyttiin Bessilles-nimiselle paikalle. Ei noin voi sanoa. Juhuu! Kotimatkalla ollaan ja tultiin heittämään kiekkoa Bessillesin Disc Golf -radalle. Tää on ensimmäinen kolmesta kiekkoradasta täällä Ranskan maalla ja katsotaan mitä tästä tulee. Tästähän tuo sitten lähtee. Väylä 1 ja me mennään sinistä eli niin sanottua Pro Leiskaa 81 metriä. Ei se kääntä yhtä. Nyt on ollut jo useamman viikon vähän semmoista hapuilua tää homma, että ei niinku ei löydy, ei drivit, ei lähärit, ei putit eikä mikään. Katsotaan, jos tänään löytyisi semmoista pientä rentoutta tähän hommaan. Ollaanhan me sentään Ranskassa. Kato! Väylä 2. Here we have T-box. Tästä näin puiden läpi ja siellä häämöttää kori. Tuossa on kivasti tuo eka pieni reunamänty, niin todennäköisesti osuu just siihen. Heidi vaan nostelee täältä hienosti koriin noita, kun se on helppoa kuin osa. Täällä on tiipaikka numero 3. No niin, ai että, kun on muuten nätti. Vähän niin kuin Suomen kesä. 90 metriä, par 3. Tuolla on mandopuu. Ja sinne sitten matala. Niin, taisi tulla boukit molemmille. Mut nyt muuten pelataan niinku oikeesti viinitarhan äärellä. Siinä on viini viljelykset hienosti jiirissä, toisin kuin meidän heitot. Ja tiipaikka numero 4. Tonne noin, nättiä settiä. Par 4, 166 metriä. OB:ta riittää. Katsotaan monta kukia kohdaa, jotain viinitarhan puolella. Mä vähän veikkaan, että tää joka ikinen, joka on kiekkoja heitellyt, niin on joskus ollut tilanteessa, että puttauksen kanssa tulee semmonen hirvittävä romahduskausi. Mut että tuleeko kaiken heittämisen kanssa hirvittävä romahduskausi, niin kommentoi alle. Mikä on lääke siihen? Juhuu! Joo, väylä 4. Tomppa niukin niukin naukin. Baari ja Heidi otti vähän mutkia matkaan. Tuli jotain muuta. Väylä 5. 101 metriä. Vasta tuulta, matalaa. Tuosta voisi varmaan yrittää heittää isolla kädellä tuolta pello yli, joka on OB:ta, mutta kun ei ole isoa kättä, niin pitää keksiä jotain muuta. Väylä numero 6 on tässä. Kori näkyy tuolla. Se alkaa tuo metsän reuna aika kaukana. Come on!
Siellä se mestari puttaa ja kävelee tyytyväisenä. Tiipaikkaboksi on ansaittu. Minä otin Boukin ja Heidi tyylipuhtaan kolmosen, ellei peräti Eaglen. Väylä 7. 76 metriä. Ja aika tiukkaa puustoa on edessä. Ei semmosia Suomen mörri kuusia kuitenkaan. Katsotaan. Väylä 8, 79 metriä ja blindina kun heittää, eli sokkona jonnekin tuonne. Näyttäis siltä, että oikea reuna on tuommoista aikamoista rytteikköä. Aivan toinen heitto, mikä tuntui vähän semmoiselta niin kuin paremmalta, vaikka mä vähän kaaduin. Väylä 9. 177 metriä, par 4. Ja vasta tuulikin vielä. Pitää harjoitella putteja, kun ei mene siitä muutamasta metristä. Ei sitten millään, Bogi. Väylä 10. Tupla mando, niistähän me tykätään aina kovasti. Täällä on pii, ja tuolla ehkä näkyy mandon merkit. Hirmuisella puttimäihällä paarikortti. Nättiä täällä on. Hienoja maisemia varsinkin tälleen kun aurinko paistaa. Ja väylä 11, par 4, 154 metriä. Tuolta alhaalta me lähdetään ja siellä on mandoja sitten. Painellaan tonne ja sitten siellä on vähän oupiita. Kaaduin, mutta se oli ehkä kolmas semmonen niin siedettävä tunnilla heitto noin muu. Jo hei, väylä 12, 92 metriis. Väylä 13. Nyt on vähän tuommoista korkeampaa mörriä tuolla vastassa. Väylä 14, 118 metriä. Onpa hieno laakso ja hieno vastatuuli, ai että. Väylä 15, 104. Tiipaikka ja kori siellä takana, mutta nyt on kyllä niin syvää puskaa, että tonne kun mennään, niin sieltä ei kukaan tule takaisin. Mordor. Väylä 15, epähuomiossa jäi kuvaamatta koko heitto, mutta saatiin yksi kiekko pelastettua mörristä ja tampa 3. Heidi loistava 4. Väylä 16, par 3, 59 metriä, ei ole pitkä, mutta tupla mando, tiipaikka siinä, kaksi isoa mäntyä keskellä.
Niiden takana on tuplamando ja siellä on metsä takana ja sitten vasta on kori. Tässä on tämmöistä ilkeilyn makua hieno. Väylä 17 jäi epähuomiossa kuvailematta, par 4. Mutta nyt on par 18. Nyt on väylä 18, 63 metriä hazardia. Paitsi korin juurella sitten siellä on pölkyistä tehty semmonen rinkula. Ja kori ehkä ei näy, koska siinä on pelkkää puustoa edessä.